Moro taas vaan ja tervetuloa tänne Rinne-esittelyjen pariin. Tällä kertaa käydään Rinne nimeltä Ahon laita lävitse. Sen verran vielä ennen kuin mennään tuohon itse rinteeseen, niin Ahon laitahan toimii kulkureittinä myös tuonne maston alueelle. Tällä kertaa ei kyllä käy niitä, se kuuluu sitten seuraavaan tai muihin kertoihin. Ahon laita, tai jotkut voi sanoa vuosseli kolmoseksi, tämä on tässä vuosselin ankkurihissin, eli niin sanotun kulmahissi yläasemalta. Oikealle kädelle lähtevä rinne, näetäänpä tarkemmin. Se on tuo, joka menee tuonne. Tuosta näkyy heti oikealla kädellä lähtee tuonne mastorinteille tuo reitti. Ja tästä tulee vuosselin tuolihissi, eli tämä hyvin nopea ja mukava express tuolihissi tulee tähän. Eli tämä on tosi hyvin saavutettavissa tämä rinne. Ja mikä tässä on erikoista, niin tuossa rinteen puolivälissä on sitten tuo lasten parkki tuolla metsän puolella, tai lasten maailma, voisiko sanoa näin. Se tarjoaa kaiken näköistä yllätystä ja kommervenkkiä perheen pienemmille. Ja ehkä jo arvata saattaa, että kun siellä semmoinen tuolla puolessa välissä oikeastaan on tässä rinteessä, niin tää on todella helppo rinne. Mun omasta mielestä ehkä helpoin rukalla. Ja se mikä siinä on mukavaa on myös, että se on verrattain pitkä. Eli ei tarvitse koko aika olla jonottamassa hissiä, jos on vilkas päivä. Että tää on tosi mukava rinne, ja se mikä tässä on erikoista myös, niin tuolla pikkasen alempana puolen välin jälkeen, niin tulee tuossa rinteen laidoilla on semmosia mukavia liuskoja, jossa on sitten mukava käydä pyörähtää suksilla ja joskus jopa hypätäkin jonkun verran. Mitä metsäreitteihin tulee, niin tässä on toki niitä metsäreittejä tuolla ympäriinsä, mutta ei ehkä ihan samalla tavalla kuin tuolla Kelo-alueella tai sitten tuolla eturinteiden puolella kautta sitten Pessaarissa. Mutta niitä kuitenkin tästä löytyy, ja ne on, kuten arvata saattaa, niin kun ei puhuta kovin hirveän jyrkästä rinnealueesta, niin kuin yleensäkään tämä vuosselin alue, niin siellä myös vähän vähemmänkin suksilla viihtynyt pärjää. Profiililtaan Ahon laita on todella loiva koko ajan. Kuitenkin sillä tavalla, että se tarjoaa vauhtia, jos uskaltaa vaan päästää pikkasen. Täällä viihtyy myös mun mielestä laudalla. Ei ehkä ne kaikista kovimmat jätkät, ne viihtyy tuossa superpipeissa, jonka yläosa näkyy tuossa ihan jonkun verran tästä alaspäin. Niille se on se parempi paikka, kautta sitten toi patteriparkki. Joka tapauksessa rinne on tosi helppo, ja tässä kyllä on ihan kaikille oikein mukava rinnepläjäys. Ehkä justiinsa se, joka on kaikista eniten mukavuuden halunen ja ehkä haluaa tuntea, että miten se suksi toimii, niin se on tämä paikka. Mutta kuitenkin, jos sulla on hirveän tiukasti kääntyvät sukset, jotka vaatii hirveästi käskytystä ja vauhtia, niin tämä ei ole ehkä se paikka sulle. Käydäänpä katsomaan tarkemmin, että miltä tuo näyttää. Ja kuten nähdään, niin tästä mennään nyt kulmahissiä alitse. Lähdetään kulkemaan ja annetaan pikkasen vauhtia. Nyt tässä oikealla kädellä näkyy tää reitti tonne mastorinteiden alueelle. Siitä pääsee sitten. Kuten nähdään, niin tää rinne on verrattain loiva. Mut toisaalta sitten, kuten taas äänestä kuulee, niin kyllä tässä eteenkin päin pääsee. Ja nyt tässä näkyy molemmilla käsillä näitä, mitä mä sanoin, luiskiksi. Ei niitä oikeastaan miksikään muuksi voi sanoa. Tuossa näkyy toi lasten maailma entrance, Roose ja Rudolfin parkki. Mulla on nyt tällä kertaa mukava, kun mulla on tämmöset vähän, sanotaanko, ei niin tiukasti kääntyvät, mutta ei kuitenkaan kaikista eniten vauhtia vaativat sukset, niin tässä on tosi mukava luikutella alaspäin. Pikkusen saa antaa painetta suksille, niin vauhti kiinni. Semmonen oli Ahon laita.